Mennään nyt muutama kysymys. Nyt juodaan kahvia ja poltellaan tupakkia. Mä oon syntynyt Tampereella. Mun äitini kävi synnyttämässä mut Tampereella ja siitä sitten suoraan Hämeenlinnaan. Mä asuin Linnan kasarmilla. Isä oli upseeri ja sitten mä olin 7-vuotias, kun me muutettiin Tampereelle. Ja sitten siellä olin siihen asti, kunnes pyrin teatterikouluun Helsinkiin ja pääsin. Ja Hämeenlinna on mulle sillä lailla rakas paikka, että siihen aikaan vielä, kun me oltiin lapsia, siinä oli vielä se naisvankila. Ja mä aina mietittiin, että voi että kun me löydettäisiin semmoiset tikkaat, että päästäisiin tuonne kurkkimaan. Sitten mähän luulin, että kaikki miehet pukeutuu niin kuin upseerin asuihin. Ja, se oli jännittävää olla siellä ja mä luulen, että siitä on jäänyt mulle se, että mä katson hirveästi sotaelokuvia. Mun äiti oli ihan kotirouva, kun isä oli everstiluutnantti ja sitten mun mummuni, vaarini, äiti ja mun enoni on kaikki tullut karjalaisista, ne on siis Karjalasta, Viipurista, evakkoina tulivat tänne ja ne oli kyllä posketon yhdistynyt, meidän isä hämäläinen, äiti karjalainen tai ulospäin pulputtava ja isä sitten vähän semmoinen hiljaisempi se oli mun, sit oli niin siis mummo ja vaari ja sitten mulla oli 2 enoa ja nehän oli torikauppiaita mun mummo ja vaari, että mä oon koko lapsuuteni siitä asti, kun me muutettiin Tampereelle, niin ollut torilla myymässä. Et vielä kun mä pyrin teatterikouluun, niin olin päässyt, niin sinäkin kesänä menin torille. Ja sitten nykyiseen perheeseen niin kuuluu tietysti pojat Sami ja Tomi ja heidän vaimonsa Maija ja Pipsu ja sitten lastenlapsia on Samilta Kaijus ja Tomilta on sitten Totti ja Aada. Sitten mulle hyvin tärkeä on myös ex-mieheni Teemu. Todella tärkeä ihminen mulle. Asuu tuossa 2 minuutin. Vaikka me tapellaan kuin vanha aviopari, niin se on nopeasti pyyhkästy pois. Kun se, mä aina nauroin sille, kun Teemu soittaa mulle, niin se aloittaa niin se intro ja se kestää. Niin menee asiaan, mä tiedän tuon. Mutta hän on mulle kanssa erittäin rakas. Sitten mun veljeni ja hänen lapsensa todella rakkaita. Mun lapsuus oli, mä aina sanon, että se oli hirveän onnellinen. Siis, että me matkustettiin paljon, me käytiin sukulaisten luona paljon. Ja sitten kun meidän äiti ja isä erosi, se oli just sinä kesänä, kun mä pääsin teatterikouluun. Niin mä en tiedä, miten ne hoisi ne riidat, koska me lapset ei kuultu niitä. Mutta toisaalta se ei sitten mulle ollut minkäänlainen yllätys, koska musta oli niin kauhean erilaisia. Että se avioero, eikä se vaikuttanut mun psyykkeeseen mitenkään, että mä olisin ollut ahdistunut tai jotain. Mä tapasin isäni ja isä muutti ja jätti meille sitten koko asunnon, että sehän oltiin ostettu meidän isä ja äiti. Että sitten mä aina sillä lailla, että kun mä kuulen siis jostain jonkun ystävän lapsuudesta jotain, niin mä en voi koskaan ainakaan syyttää mistään, mitä mä teen. Että se johtuisi jotenkin mun lapsuudesta, koska mulla on vaan tosi onnellisia muistoja sieltä. Tässä on mun äiti nuorena ja mun enot Ola ja Teuvo, tai Olavi. Ja tässä on sitten taas mun siskoni Beritta ja minä pienenä. Me ollaan meidän mummun kotipihalla Tampereella Viinikassa. Jos ajatellaan tämä haaveammattia, niin mä olin semmoinen poikatyttö, semmoinen, että mä aina, että voi kun saisi jonkun sissikoulutuksen. Mä olin ihan varma, että jos silloin olisi naiset päässyt armeijaan, niin mä olisin saattanut käydä armeija. Mutta sitten kun me muutettiin Tampereelle, sitten mä rupesin kiinnostumaan niin kaikesta johtuen hyvin pitkälti äidistäni, että
äiti vei mua teatteriin ja sitten siitä vähän vanhempana niin kävin siskoni kanssa hirveästi elokuvissa. Ehkä eniten katsottiin ranskalaisia elokuvia, Claude Chabrolin ja mulle Alain Delon oli siellä, mikä näyttelijä. Ja sitten mä rupesin haaveilemaan kyllä näyttelijän ammatista. Mun mummoni, joka oli siis karjalainen, sanoi, että kyllä siellä näytellä osaat, mutta kauppias siellä oot. Mutta ehkä taloudellisesti olisi ollut kannattavampi se kauppias kuin tämä näyttelijän ammatti. Mä olin Tammerkosken tyttölyseossa ja eihän se koulu mua hirveästi kiinnostanut. Voimistelutunnit, joo, uskonto, niistä mä pidin. Ja sitten mä muistan, että se oli joulukuuta ja mä päätin, että ei. Nyt mä menen tonne rehtorin kanssa ja ilmoitan, että mä lopetan tämän koulun ja mä pyrin teatterikouluun näkemiin. Ja mä muistan, kun se rehtori sanoi, että niin, mutta sinne pitää myös päästä. Mä sanoin, niin täytyy. Ja pääsin ensimmäisellä yrittämällä. Se oli siis, Kalle Holmberg oli niin kuin raadin pää ja siellä oli hirveä vasemmistolais. Minä tuun täysin oikeistolaista perheestä. Edustus koko. Ja mä olin aivan erinäköinen kuin ne pyrkijät. Että niillä oli samettihousua ja kukkahuivia ja kaikki oli taistolaisia ja mulla oli itsellä pitkät hiukset, niin silti mulla oli irtoletti, irtoripset. Niin mä olin varmaan kyllä aika näky heidän silmissään, kuten he olivat minun silmissäni. Mutta pääsin, että se oli kyllä ihan huikeeta, että kyllä se nyt tietysti on elämän suuria kohokohtia, koska näyttelijäksi halusi ja sinne pääsi. Silloin kun mä valmistuin teatterikoulusta, niin Jyväskylän kaupunginteatterissa oli Jotakka Pennanen ohjaajana ja teatterijohtajana. Ja siellä oli Esko Nikkari, Tuula Nyman, Turo Uno, todella hyviä näyttelijöitä. Ja Jotakka pyysi mut sinne ja mä menin ja olin siellä pari vuotta. Ja sitten ex-mieheni Hannu Lauri tuli myös sinne Kansallisteatterista. Ja sitten mä olin hetkinen, niin me oltiin Turun kaupunginteatterissa, mutta sielläkin me oltiin vain 2 vuotta, koska Ralf Lompakka tuli sinne katsoa meidän esityksiä. Se kävi katsoa multa Lokin Niinan ja 3 muskettisotarin Milady Winterin ja hän pyysi Hannua ja minua sitten Helsingin kaupunginteatteriin ja sille tielle jäin, mutta joskin on sitten tehnyt vierailuja, ollut Tampereen teatterissa, Espoon kaupungin teatterissa, Lappeenrannassa. Ihan siis, että niin kuin halusi välillä pois samasta teatterista, mutta kyllähän se niin kuin mun kotiteatteri oli, tuo Helsingin kaupungin teatteri. Mä olin, me oltiin jo saatu kiinnitys Helsingin kaupungin teatteriin ja mä olin Turussa vielä, kun puhelin soi. Ja se oli itse asiassa Inkeri Pilkama, joka soitti mulle. Ja sanoi, että Spede aloittaa tekemään. Mä olin ollut Speden jo Tupakkalakko elokuvassa sitä aikaisemmin. Aloittaa uudestaan Spede soin ja mä haluan siihen yhden naisen. Ja hän haluaisi sut siihen, että miten on. No, musta oli, ajattele, Vesa-Matti Loiri, Spede Pasanen. Simo Salminen, ja mä sanon toki, että teidän täytyy vaan ottaa huomioon sitten, että mulla on teatterin aikataulut. Et olihan se raskasta, mutta se oli ihanaa. Siis meillä oli niin hyvä ryhmä. Me ei koskaan riidelty. Meillä oli aina hauskaa, kun me tehtiin. Vesku ja mun romanssi, niin se, me ollaan aina tunnettu vetoa toisiimme, mutta meidän romanssi, tai se on niin kuin, se on musta semmoinen jatkuva olotila, että se on mulle hyvin, Vesku on mulle hyvin rakas. Mutta se, että me oltiin lähemmin toistemme kanssa tekemissä, niin oli aina silloin, kun me ei oltu naimissa tai seurusteltu. Mähän erosin ja Vesku erosi, mutta me ei erottu toistemme takia.
Että kyllä me ollaan naurettu silleen, että kun Veskuhan kirjassaan ihmettelee, että ihme, että me ei menty naimisiin. Ei siitä mitään olisi tullut. Me ollaan kuitenkin kaksi tietyllä tavalla erakkoa. Et me ollaan erittäin sosiaalisia silloin, kun me ollaan töissä, kumpikin. Mutta kumpikin haluaa sen oman rauhan. Mutta Vesku on mulle hyvin rakas. Todella rakas. Totta kai mulla on niin kuin, teatterista jäänyt matkan varrelta ystäviä, mutta mä oon vähän semmoinen tyyppi ollut aina, että mä tykkään näyttelijöistä, mä tykkään tehdä niiden kanssa töitä, mutta mä en kauheasti ole näyttelijöiden kanssa, johtuen ehkä siitä, että mä en jaksa puhua aina siitä työstä. Ja mulla on hirveä eri aloilta ystäviä. Että toki me Veskun kanssa soitetaan ja mulla on Eija Vilppaan kanssa just pari päivää sitten puhuttiin pitkään. Ja onhan mulla niin kuin näyttelijäystäviä, mutta mä aika harvoin tapaan niitä. Mä tapaan enemmän muun alan ihmisiä. Et mä oon aina nauranut sitä, että kun ihmiset sanoo, että sä et puhu kauheasti työstä, niin mä sanon, että mä oon tehnyt ne jo. En mä jaksa puhua niistä töistä. Ja yleensä näyttelijät jaksaa puhua töistä loputtomiin. Mä en jaksa kuunnella. Mä suoraan sanoen ihmettelen, miten mä jaksoin silloin nuorempana ne päivät. Et siis mä menin aamulla mainostelevisioon kuvauksiin. Sitten mä menin 19 harjoituksiin teatteriin, joka loppui kello 15. 3:30 mä jatkoin mainostelevisiossa kuvauksia ja sitten sieltä 6:00 teatteriin. Mutta se ei ollut tietysti joka päivä. Että sit mulla oli ihana aarteena se, että mun äiti oli meillä. Puhumattakaan, että ex-mieheni Hannu, että meillä ei ollut aina samaan aikaan ja hän ei tehnyt paljon sivutöitä. Elokuvia teki, mutta ei niin paljon, että aina oli jompikumpi vanhempi kotona esimerkiksi illalla. Että eihän me enää niin kuin illalla mainostelevisiossa kuvattu. Mutta kyllä se rankkaa oli. Mutta kyllä sitä vaan jakso. Se oli niin mukava. Se kaikki, että sä sait niin kuin siirtyä niin kuin TV-duunista taas teatteriin. Ja tätähän mä tein niin kuin koko ajan. Ja sitten jotenkin mä ajattelin tuota teatteria, että mun mielestä mä sain tehdä siellä kaiken sen, mitä mä halusin. Ei mulle jäänyt semmoista oloa, että voi miksi mä en saanut tehdä semmoista ja semmoista roolia. Ei jäänyt. No jos puhutaan rakkaimmista TV-rooleista, niin kyllä mä laitan siihen ehdottomasti Spede Shown ja Vesku Shown ja Vilppaan Eijan kanssa tehnyt Hynttyyt yhteen. Sitten no, niitä on niin paljon. Sitten tuli se sairaalasarja. Mä näyttelin kardiologia ja se oli ihan mahdotonta, kun mummut tuli Töölön torilla, että voi tohtori Kouranka, että kuulkaa, kun minua on ottanut tässä sydämestä, mä oot hyvä ihminen, menkää lääkäri. Mä en ole lääkäri. Että siis sillä lailla noissa sarjoissa niin kuin joillakin ihmisillä menee fakta ja fiktio sekaisin. Mutta niitä on niin paljon, mitä on tehnyt, mutta kyllä noi on niinku sillai rakkaimmat, kun ne on sillai, ne on tehty, ne on vanhoja, ne on muistoja. Ja se, että niitä oli todella kiva tehdä. Tetsun kanssa jo vähän kuule kallelaistua meidän Marttiin. Mitä? Minäkö? Vanha ihminen. Eläkeläinen Eirasta. Spiden kaltaista humoria ei enää tehdä missään ja mä jotenkin kaipaan sitä. Mä kaipaan sitä ihan vilpittömästi. Jos mä ajattelin, että mitä näyttelijä on tuon työ on tuonut niin kuin mulle mukanaan, niin ehkä itsetuntemusta hirveästi. Se, että huomaa, että ahaa, että mussakin on tommonen piirre, tai tommoista piirrettä mussa ei ole. Että kun sä lähdet tekemään roolityötä ja analysoit, minkälainen ihminen se on, niin se on ollut yksi niin kuin mun mielestä kaikista vaikuttavin asia on se, että on oppinut tunteen itsensä huomattavasti paremmin kuin kenties olisin tehnyt jotain muuta työtä. Ja analysoimaan muita ihmisiä, huomaamaan asioita,
tarkkailemaan asioita. Ja sitten tietysti onhan se tuonut myös tämän julkisuuden, joka sillä on hyvät ja huonot puolensa, että jos ajatellaan tätä päivää tuolla julkisuuden henkilöstä kirjoittaa nimettömänä ihan mitä sattuu, niin mä vaan päätin, että mä en lue niitä. Et jos jollain ihmisellä on niinku jotain sanottavaa, koska ihmistä luulee tuntevansa julkisuuden henkilöt, jos mä annan haastattelun, niin en mä sinä koko elämääni pure. En todellakaan. Että niin kuin mun lapset kärsi siitä kyllä nuorempana, että kun mua pysäyteltiin koko ajan, kun ne halusi lähteä mun kanssa niin kuin istumaan jonnekin ja jäätelölle ja sitten ihmiset pysäyttää. Ja sitten mä kuitenkin mä pidän ihmisistä ja ne on myös minun, tietysti, niillähän mä teen työtä. Että mä olen ystävällinen, mutta tietysti tiettyyn rajaan saakka, että sitten tämmöisiä on ollut, että jos istutaan niin kuin ollaan oltu vesku ja minä esimerkiksi jossain ravintolassa, jos siihen tulee ihmisiä, niin että nätisti sanotaan, että me haluttaisiin mieluiten olla kaksi, niin no joo, vesku ehti ennen mua, mutta sitten se ei ole aina niin mukavaa. Mä esimerkiksi tykkään täällä Nurmijärvellä asua. Mä rakastan asua täällä. Mä pidän tätä kylänä ja ihmiset täällä, joo, ne tuntee mut, mutta ne ei ole semmosia, että ne tulee sillä lailla, joka on musta todella hellyttävä, että ihanaa, että me saatiin Betoni Jussi Nurmijärvelle ja ihanaa, että me saatiin Kultainen Vella Nurmijärvelle, joka on musta todella sulosta. Että mä pidän siitä, miten nämä ihmiset ottaa julkisuuden henkilöitä. Mä oon ihan samanlainen kuin hekin. Jos mä ajattelen, mitä mun pitäisi sanoa itselleni nuorena elämästä ja urasta, niin mä sanoisin kyllä sen, että luota siihen intuitioon, mikä sulla on aina ollut. Mun elämässäni surut on ollut ehkä kyllä mun vanhempieni kuolemat ja mummun ja vaarin ja enojen ja ne on ollut mulle tosi kovia paikkoja, mutta samoin mun sisko kuoli ja sit vaan jotenkin sitä, mä olin tulossa radiosta, tehtiin kuunnelmaa ja tulin teatteriin ja meillä alkoi näytös 1,5 tunnin kuluttua ja mä ajattelin, että mä soitan meidän äidille vielä tästä ennen kuin näytös alkaa ja mä pyysin mun äitiäni puhelimeen tai että he vievät sen puhelimen äidille, niin se tuli vähän aikaa hiljasta ja sanoi, että ettekö te tiedä, että teidän äitinne on kuollut. Se oli, mä en koskaan unohda sitä. Mun veli oli yrittänyt soittaa mulle, mutta mä en ollut kattonut sitä puhelinta. Ja mulla oli 1,5 tuntia aikaa näytökseen. Mut sitten mä tunsin äitin niin hyvin. Että se olisi sillä Karjalan murteellaan sanonut, että siellä Hanna näyttelit. Siellä tiesit, että täältä on tulossa tää. Ja sit mä sanoin ihmisille, jotka totta kai tulee kollegat halaamaan, mä sitä älkää. Että siis mä prakaan just te tuutte halailemaan mua. Että mä menin vielä Oskari Kataiston pukuhuoneeseen ja mä sanoin Oskarille, että mä oon laittanut itsensä kuntoon, että mä oon täällä hetken. Ja sitten mä päätin, että mä näyttelen tämän meidän äidille. Ja sen jälkeen pystyi vasta niinku itkemään, kun se näytös oli ohi. Ja totta kai, jos ajattelee jotain avioliittoa, onhan se surullinen asia, kun se loppuu, mutta mä en vaan kestänyt siinä liitossa enempää. Että mutta siinä oli myös erittäin paljon hyvää, koska kyllähän mä pitkään olin 17 vuotta. Mutta surulliset asiat on nämä niinku läheisten poismenot. Mä ajattelen 2 avioliittoa, pari kihlausta siinä ohi mennessä. Niin kaikki on antanut paljon. Et, eikä koskaan voi sanoa, että eron syy oli hän. Tai mun mielestä se on kukaan meistä ei ole täydellinen.
mä oon aika huono kestämään arkea. Ja mä luulen, että hyvin paljon musta lähtee se, että mä voisin olla jonkun kanssa, joka asuisi ihan omassa kotonansa. Mutta kaikissa mulla on ollut liitoissani hyvät ja huonot hetken. Ja ei mitään kaunaa en kanna kenellekään päinvastoin. Mä oon hirveän. Mä oon yleensäkin kriittinen. Mä en ole pelkästään itseäni kohtaan, vaan mä katson tosi tarkkaan, miten näyttelijät näyttelee. Näyttelee on mun mielestä hyvin tai huonosti. Ja itseni suhteen mä oon aika armoton. Et siis, miksi toi ilme? Oliko toi välttämättä oikea ilme? Siksi mä en halua mennä niinku ensi-iltoihin katsomaan, missä mä olen mukana. On se sitten mikä tahansa. Mä käyn koskaan turhapurojenkaan ensi-illassa. Mun täytyy nähdä se yksin ja pureskella se, että mitä siinä on hyvää ja mitä siinä on mun mielestä huonoa. Mun mielestä. Joidenkin muiden mielestä se voi olla ihan eri asia, mutta mä oon sillä lailla kriittinen, että myös mun kollegat tietää, että jos mä tuun katsomaan esitystä, niin jos mun mielestä esitys on huono, mun on vaikea mennä sanomaan, että kiitos. Ja sitten jos sä sanot vaan kiitos, niin sekin kertoo näyttelijöille jotain. Mä tykkään itse siitä, että mun toinen poikani Sami, joka on historiaopettaja, niin näyttää sillä niin kuin mun tekemisiä. Se on semmoinen, joo, en jaksanut katsoa tai ehkä katoin, en muista. Mutta sitten poikani Tomi, niin se on ehkä parhaita kriitikoita, mitä mä tiedän. Ja mä luotan sen sanaan täydellisesti. Että se on käynyt ennen ensi-iltaa esimerkiksi katsomassa näytöksen. Saattaa sanoa, että äiti tuossa kohtaa. Mun mielestä sun pitäisi tehdä näin. Ja näin mä sanoin, niin apua, niin pitäisi. Meidän perheessä on tapana sanoa kaikki suoraan. Se on silti rakkaudella. Mä ajattelen, mikä mut saa hymyilemään. Mun on aina oikeastaan lasten, omien poikieni tapaaminen, heidän lastenlapsen tapaaminen ja vaimojensa. Ja sit tietysti Nancy saa mut hymyilemään monta kertaa, kun mä seuraan sen toilailuja tuolla. Varsinkin nyt, kun se on noin vanha, 17. Niin, ja sit mut saa hymyilemään. Mä oon tämmönen ikuinen Al Pacino-fani, niin mut saa hymyilemään pelkästään, että mä näen jonkun pätkän, missä mä en oo tuolla Facebookissa totta kai Al Pacino-ryhmässä. Ja kun sinne lähettää ulkomaalaiset myös niin kuin erilaisia klippejä älistä, niin pelkästään se, että mä näen, miten hyvin se näyttelee, niin se tuo mulle hymyn kasvoille. Tai sitten joku musiikki. Otanpa esiin vaikka Lauri Tähkä, niin se saa mut hymyilemään, vaikka se biisi voisi olla surullinen. Sen takia, että se on semmoista pohjalaista ja semmoista oikeeta ja niinku tulkittu oikein. Lauri Tähkä on mun ihan suuri suosikkini ja sit samoin mä tykkään Tuuri Kilpeläistä. Mä ajattelen äitiä itseäni äitinä. Mä oon semmonen leijona äiti, että meidän pojat on välillä, että minusta mille matkalle me mentiin lentokentän liukuportaita, niin minusta niin muistakaa käydä vessassa sitten, että heti ei pääse, ja ne oli aikoina, niin olisivat, juukule äiti, kyllä me käydään sitten vessassa, kun meillä on aika. Ja jos jompikumpi niistä tai niiden lapset on kipeänä, niin mä oon heti, kai teillä on niitä ja niitä pitäminen, jos ei ole, niin mä tuun tuomaan. Että mä kannan hirveästi huolta niistä, ihan kun ne olis, mutta mulle ne on aina pieniä poikia. Ja sit mummuna mä oon semmonen, että mä en varsinaisesti leiki lasteni kanssa. Mä keskustelen niiden kanssa. Samin Kaijus on vielä pieni, mutta mä kyselen siltä koko ajan asioita ja Kaijus on 4 vasta.
Mutta sitten Tomin poika Totti, joka on täyttynyt 9, niin se sanoo aina, Hanna, mennään taas juttelemaan meidän vähän omia juttujamme. Se on niin hurmaavaa. Totti oli täällä yötä tässä ja sitten sanoi mulle, että kuule, nyt me voitaisiin katsoa jotain sotaelokuvia, mutta jotain semmoisia, mistä mä en saa traumoja. Mä sanoin, että kyllä mä tiedän semmoisen. Hanna mummi kyllä löytää meille sotaelokuvaa. Mä oon semmoinen päivä kerrallaan eläjä, että jos mä ajattelen uraa, niin siis oikeastihan mä oon eläkkeellä. Mutta kyllä mä nautin, että mä saan tehdä vielä elokuvia ja olla TV-sarjoissa. Musta on, ei näyttelijä oikein jää sillä lailla eläkkeellä. Jotkut jää, mutta ei ainakaan mun luonteella. Mun pää on kuin 15-vuotiaan edelleen. Kuorsaa tässä samalla, mutta toivotaan, että se ei häiritse.